Seuraavaksi on testissä tämmönen Pirkan Light Päärynä Siiderijuoma. Tämmönen löytyy K-supermarketista. Tämmönen iso 1,5 litran pullo. Tää on tämmönen alkoholiton siiderijuoma siis. Maistetaan sitten. Avataan. Ja katsotaan, että minkä se makusta tämmönen on. Kuohuu aika paljon. Väri on tommonen aika laimeen värinen, mutta tommonen päärynä limun värinen. Joo, päärynä. Limsan makustaan tää on. Ei tää nyt hirveän ihmeellisen makusta on. Aika makeata. Tää maistuu tuolta vähän samanlaiselta kuin toi Hartwallin päärynä limonaadi. Tää on laimeampaa kuin se. Se on parempaa kuin tää, mutta tää on vähän laimeampi versio siitä. 3/5 tälle arvosanaksi. Ja on hyvähän tää silleen on. Että ei siinä mitään. Ihan jees juomaa on ja hyvää loppiaista vaan kaikille sinne YouTubeen. Voisin suositella tämmöstä ostamaan vähän halvempaa onko toi Hartwallin päärynä limonaadi eli 1,80 € maksaa. Ihan jees.